Se olisi sitten morjesta vaan kaikille ja se olisi torstaista iltaa kaikille tossa nytten. Ja tuli katsottua tossa toi, kun mä huomasin, että mun tossa, mä en näyttänyt, kun mä unohdin näyttää vähän noita elokuvia, mitä mä sain lahjoituksella, niin kiitos lahjoittaneelle elokuvista. Ja sieltä löytyi tämmönen kuin tupla DVD, Jason Stathamin tähdittämä ykkönen ja kakkonen. Tää ykkönen ja kakkonen. Tää jaton Jason Stathamin elokuva Wreckage Wild War Game. Tämä katsoin ykkösosan, oli hyvä. Ykkönen oli hyvä. K18 suoritettu, tai K18 tämä on, mutta ykkönen oli hyvä. Mä katson ton kakkosen jossakin vaiheessa, kakkosen sitten jossakin vaiheessa katson ton kakkosen, niin ykkönen oli hyvä. Ykkönen oli hyvä ja katon sen sitten tuossa jossakin vaiheessa katon sen sitten tota ja sellaista. Mä en ole tässä parvekkeella käynytkään. Mitä täällä tapahtuu, niin oh. Joo. Kyllä täällä vähän vielä sataa pikkusen vettä. Ei pahasti, mutta vettä sataa. Joo, kyllä täällä vettä tulee. Jonkunlaista tihuttelua tulee tuolla, kun ulos kattoo, niin tihuttelee jonkun verran. Joo. Sellaista. Ulkona on satanut. Selvästi on tullut vettä. Joo. Sellaista. Mites teillä muilla painottaa menemään sitten? Miten on mennyt tämä päivä sitten? Meikäläinenkin käy vähän happihypylä tuossa parvekkeella, kun täällä on niin tunkkainen ilma, kun ei pysty oikein tuulattanut täällä, niin ilma ei kierrä oikein. Niin ja sellaista. Joo, mulla on tossa mennyt aikaa tossa aika lailla, kun on kestänyt jonkun lailla toi kun tota, mä teen puhelimella, kun on tossa jo aika lailla ladannut, lataan tässä justiin tietokoneelle Mafia 1:stä. Definitive Editions. Mafia. Lataan sitä justiin tietokoneelle Mafia-peliä tässä justiin, niin lataan Mafia-peliä tietokoneelle. Niin sen takia tuossa vähän kestää nyt lataamisessa. Niin hirveet lataukset menossa tuossa justiin. Vasta on 2/3 latauksia valmiina ja niitä on 3. 2/3. Yhden on ladannut, se tuli kuin luikaus, mutta toinen kestää. Se on ladattu monta tuntia, mä oon sitä hinkannut tässä justiin jo. 68% on ladattu sitä ja sitä saa hinkata niin uskomattomasti. Näin. 68% on ladattu ja mä oon melkein jo 23 gigaa ladannut sitten, että en tiedä sitten, että paljon se on toi kokonaisuudessa. Mutta ihan hirveä on lataukset. Voin kyllä sanoa, että on niin hirveät lataukset, että ei voi muuta sanoa. Että en tiedä, miten nämä on näin hirveitä nämä lataukset. Jos lataa pelin, niin se pitäisi tulla luikauksella, eikä vaan vatvoa sitä viikkotolokulla. Joo, kyllä mä oon sitä jo, mitähän mä sanoisin, että mä oon ladannut sitä. Koskahan mä oon sen laittanut lataukseen. 10.09. Ajattelkaa, 10.09 olisi laitettu lataukseen toi mafia mun mielestä, ja kello on nytten jo, onko mä niin pitkään ladannut, mutta tuossa sanotaan tänään suoritettu, tänään 10.09 on suoritettu tänään jo jotakin, 10 yli 9, laitettu lataa, ja kello on yli 4, niin mä oon tuossa jo, katon kelloa, samalla katoin tuonne yläkelloon, tuonne ylös, tuonne katoin kelloa, tuonne. Mitä kello näyttää, ja jos mä olisin ladannut sitä 2, 4, 5, kohta 6 hikistä tuntia olisi mafiaa ladattu. 6 hikistä tuntia on ladannut mafia-peliä tuossa tietokoneelle, jumalautsi. 6 saakotin tuntia, ajatakaa 6. Ja tämänkin kun mä latasin eilen tuohon konsoliin,
tänni. Tämä oli luikaus. Tämä oli niin pirun luikaus. Ei mennyt kauaa, kun tämä oli ladattu. Ja mäkin luulin, että kun mä tän lataan tietokoneeseen, niin se käskee. Ei voi ladata, kun ei ole levytilaa. Mutta kun tämä on niin pieni peli. Tämä on pieni peli, niin kuin pikkulasten peli, joka luikauksella ladataan konsoliin. Eikä vie levytilaa edes yhtään. Ei vie mitään levytilaa, mutta näin se vaan on. Sitten kun ladataan joku mafiapeli, niin juman kautta, kun se vie levytilaa. Juman kautta 6 tuntia. Tuossa luikautettiin toi... Menikö se edes alle 5 minuuttia? Ei sitäkään. Olisiko ollut 2-3 minuuttia, kun mä sen tumppaan konsoliin, niin menikö 5 minuuttia korkeintaan? Tässä menee jo 6 tuntia menee latauksia, niin on siinä ero. 6 tuntia ja 5 minuuttia, niin on siinä ero, on siinä ero. On siinä ihan uskomattomasti ero siinäkin hommassa. Ei voi muuta sanoa, että huhhuh ja vielä kerran huhhuh. On nää kyllä ihan, nämä lataukset on niin perseestä kyllä ja ollaan osaa. Sori vaan nyt, mutta nämä on niin, tää, lataukset on kyllä mun mielestä se pahin näistä näin. Kun odottaa, että pitäisi pelata, mutta kun se lataus, ei, sun pitää ladata, niin perusti, että pääset pelaamaan. Sulla menee melkein yksi päivä siihen. Sä lataat pelin yhtenä päivänä, sitten pääset vasta toisena päivänä pelaa. Et sä et silloin pelaa, sinä päivänä kun sä laitat latauksen käyntiin, niin sä et silloin pelaa peliä, vaan sä pelaat seuraavana päivänä sitten. Kun se lataus kestää siihen, että sulla menee se 24 tuntia ennen kuin sä pääset pelaa. Vähintään. Näin se vaan menee. On tää kyllä hirveetä. Ei voi muuta sanoa. Kyllä pitäisi olla vaan nopeampi toi, jos olisi valokuitu, niin menisikö se valokuidulla sitten luikauksella 5 minuuttia? Että lataat peli 5 minuutissa ja pistät peliä niin kuin on the road, vai lataatko sitä valokuidullakin sen 6 tuntia? Ja odotat niin saatanasti, että tulisi nyt se peli sieltä, niin ei tule millään. Sä odotat ja ei tule millään, ja lataus kestää. Näin. Ja silloin kun lataus kestää, niin sä ei voi tehdä mitään. Kun lataus on kesken, niin sä et voi edes katsoa mitään YouTube-videoita, kun se pätkii se YouTube-video. Kun ei jaksa, se ei pysty suorittumaan siihen, kun sulla on lataus kesken, sä et voisi YouTube-videoita katsoa. Niin se vähän niin kuin syö tunnelmia. Se, että kun ei voi edes katsoa YouTube-videoita HD-laadulla, ei edes full HD-takaan voi ottaa, kun se pätkii. Pitää katsoa sillä... Paskimmalla sillä perunalaadulla pitää katsoa se video. Siitä ei saa mitään selvää, kun se on ihan perunaa se kuva. Se on niin suttunen se kuva, että siitä ei saa mitään selvää. Mitä katsoo, kun se on niin suttunen. Kun ei voi ottaa sitä edes 4K-takaan. Full HD-takaan. Just ehkä Full HD:n saa otettua, mutta kun se pätkii niin saatanasti se video. Lataa, sitten pätkii. Lataa, pätkii, video tulee, pätkii, välillä se näyttää vähän matkaa pätkii, ja niin edespäin. Välillä näkyy, välillä ei näy, välillä pätkii ja pätkii niin pirusti. Niin sen takia se on siinä, kun on lataukset kesken. Kun ei tehot riitä nettiyhteydessä katsella Full HD-video tai saatikka 4K:ta ees, kun pätkii. Hyvä, että Full HD... Että HD-laadun pystyy kattoo just. Sekin pätkii pikkusen, mutta ei niin pahasti kuin Full HD, kun on lataukset kesken. Kun ei netin kaista riitä katselemaan videota ja lataamaan peliä, niin kaista ei riitä, ei millään riitä. Kun pätkii videotkin, ei tässä ole voinut edes katsoa YouTube-videoita. Kyllä mä olisin niitä kattonut tuossa, mutta onneksi voi elokuvan katsoa sitten. Kun pätkii niin uskomattomasti nämä systeemit. Ei toimi, kun pätkii. Niin ei tässä tuu mitään, kun lataukset on niin hirveitä. Mut joo, tämmöstä tällä kertaa, ei tässä sen kummempaa, tämmöstä täällä. Odottelua. Eli niin, että tässä odotetaan, että peli latautuu. Että mä pääsisin kattoo, mikä on Mafia 1. Kun mä oon 3:sta vähän pelannut ja pikkusen 2:sta. Mä en tiedä Mafia-sarjasta yhtään mitään, mutta kun mä sain 3:n lahjoituksena, niin mä rupesin kiinnostaa Mafia-peli. Että se oli hyvä, se 3 oli hyvä. Mä en sitä ihan läpi pelannut, mutta oon pelannut aika lailla sitä 3:sta. Niin se on hyvä. Niin mä haluun kiinnostaa tämän sarjan, minkälainen on ensimmäinen Mafia, ja sitten 2. ja sitten sitä 3:sta. Mutta kun mä oon pelannut väärässä järjestyksessä, kun ei ole 1:stä ja 2:sta, vaan se 3. Niin se 3 on hyvä.
Näin. Mutta ei tässä nyt sen kummempaa, tällä se tällä kertaa täällä. Täällä vain odotellaan, odotellaan ja näin poispäin. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Mitäs siellä? Odotteletko sinä siellä jotain? Näihin kuviin ja tunnelmiin. Mutta ei tässä nyt ollut sen kummempaa, niin tämmöistä tällä kertaa. Täällä vaan odotellaan, että peli latautuisi tuohon koneelle ja pääsisi vähän tunnelmiin sitten. Mut joo. Ja nyt kun mulla on lataukset kesken, tässä tietokoneella on lataus kesken, niin en voi edes pelistriimata. En ees voi pelistriimata nyt yhtään mitään. Mä olisin kyllä ajatellut, että mä olisin pelistriimannut tätä. Mutta kun mä en nyt voi edes pelistriimatakaan, kun mulla on lataukset kesken. Se ei kaista riitä pelistriimaamiseen nytte, kun se kuva on niin suttu. Niin jos mä lähden pelistriimaan, niin se ei vaan kertakaikkiaan nyt onnistu mun lähtee pelistriimaan, kun ei kaista riitä. Mä en voi sitäkään tehdä. Mä voin kyllä itsekseni pelata, mutta mä en voi pelata sillä, että muut tietää, että mä pelaan. Niin mä en vitti yksin pelata, kun mä haluaisin voisin laittaa pelistriimin tulille, mutta kun ei nyt kertakaikkiaan voi, kun mulla on lataukset kesken. Silloin kun mä nyt lataan jotain, silloin jos mä lataan YouTube-videonkin, niin mä voisin silloinkaan pelata kunnolla, kun se pätkii se kuvanlaatu on aivan susi. Se on ihan nuhjunen, se kuvanlaatu. Se striimin kuvanlaatu on niin heikko, siitä ei saa mitään selvää. Tai ei ole kuvaa ollenkaan kuin pelkkä se ääni. Tai pelkkä ääni on siellä. Kun ei se muuten toimi sitten, kun mä ei pysty lataamaan videoita ja pelaamaan yhtä aikaa, kun nettikaista ei riitä siihen. Se ei vaan kertakaikkisen ei jaksa sitä syöttää Full HD-kuvaa pelistriimissä kunnon kuvaa pelaamiseen ja kunnon ja latauksia. Se ei vaan kapasiteetti riitä. Mut joo, tämmöstä. Mut ei tässä nyt ollut sen kummempaa, niin tällä sä täällä. Odottelua ja näihin kuviin ja tunnelmiin.